oikein aurinkoista, hyvää huomenta. Tänään luetaan oikein huikee psalmin pätkä meille iloksi, rohkaisuksi ja lohdutukseksi. Se on psalmi 139, jakeet 7-10. Siellä sanotaan näin. Minne voisin mennä sinun henkesi ulottuvilta? Minne paeta kasvojesi edestä? Jos nousisin taivaaseen, sinä olet siellä. Jos tekisin vuoteeni tuonelaan, sielläkin sinä olet. Jos kohoaisin aamuruskon siivin ja asettuisin asumaan meren ääreen, sielläkin sinun kätesi minua johtaisi. Sinun oikea kätesi pitäisi minusta kiinni. Tämä on kyllä mun mielestä todella semmoinen oikein suloisen lohdullinen ja ihana Raamatun paikka. Ja kertoo myöskin siitä, minkälainen pyhä henki on. Pyhä henki on kaikkialla oleva. Yhtä aikaa, jokaisen ihmisen tukena ja turvana. Ihan sama minne me ollaan menossa, niin siellä hän on meidän kanssa. Ei ole semmoista maailmankolkkaa, missä pyhä henki ei olisi uudesti syntyneen Jumalan lapsen kanssa. Ei ole syvyyttä, missä hän ei olisi sun mukana. Ei ole korkeutta, missä hän olisi sun ulottumattomissa. Ei ole semmoista kirkkautta eikä ole sellaista pimeyttä, missäkään hän ei olisi sun kanssa. Muista tää aina. Pyhä henki on kaikkialla sun mukana. Valmiina puhumaan sulle, valmiina auttamaan sua, valmiina ohjaamaan sua. Ja miksi me ei joskus kuulla hänen ääntään? Se johtuu siitä, että me yleensä ollaan niin täynnä omia ajatuksia, omia tekemisiä, omia puuhaamisia. Meidän täytyy pysähtyä ja hiljentyä kuuntelemaan häntä. Ja hän puhuu Jumalan sanan kautta. Ja hän puhuu meidän tuonne sisimpään. Hän puhuu meidän sisäisen todistuksen kautta, koska Jumalan pyhä henki on uudesti syntyneen kristityn sisällä yhdessä meidän uudesti syntyneen hengen kanssa. Sieltä hän ilmaisee Jumalan suuruuksia, Jumalan tahtoa, Jumalan suunnitelmia. Ja pyhä henki ei ole koskaan painamassa sua alaspäin. Pyhä henki on suuri rohkaisija, joka meillä on. Ja hän puhuu ainoastaan sitä, mitä hän kuulee isän ja pojan puhuvan. Joten silloin, kun pyhä henki puhuu sulle, sä tiedät, että asiat tulee isän sydämeltä ja pojan sydämeltä. Se, mitä poika on sun puolesta tehnyt, muun muassa Golgatan keskimmäisellä ristillä, mihin se on avannut tien meille, niin sitä pyhä henki meille ilmoittaa. Ilmoittaa sitä tuoreella tavalla ja kestävällä tavalla ja kulumattomalla tavalla totuutta salatuimpaan saakka. Ja oikein rukoilen, että sun mieli saisi uudistua tähän totuuteen, ymmärtämään yhä syvemmin pyhän hengen läsnäolo sun elämässä. Ei pelkästään voimana, vaan persoonana, joka ajattelee, joka tuntee, joka liikkuu sinun ja minun kanssa kaikkialla joka päivä. Ja totisesti on totta, ihan niin kuin Raamattu sanoo aikanaan, kun Jeesus syntyi maan päälle, että Jumala tuli meidän keskellemme, niin tämä totuus ei ole muuttunut, koska tänä päivänä pyhä henki on meidän kanssa. Jumala on edelleen meidän kanssa, meidän keskellämme, siellä missä me kuljetaan. Oikein siunattua päivää sulle, olkoon tämä päivä täynnä iloa, kirkkautta, valoa, toivoa, tulevaisuutta. Ja saakoon pyhä henki johdattaa sua kaikkeen totuuteen, kaikkeen Jumalan rakkauteen ja hyvyyteen, niin että sinä saat täyttyä sillä tuoreella tavalla heti tässä aamuhetkessä. Ja että sinä voit ilmaista sitä eteenpäin kaikille, jotka tänään tarvitsee Jumalan kosketuksen sun kautta. Oo siunattu. Moikka.